Me kirjellään meidän bändin kanssa ympäri maailmaa ja ollaan käyty varmaan 30 maassa. Täältä Iisalmesta on helppo liikkua kiertueelle, mutta tänne on vielä mukavampi tulla takaisinpäin, koska täällä on ihmisiä, joiden kanssa on helppo toimia yhdessä. Mä asustelin varmaan 16 vuotta muualla ympäri Suomea ja nyt kun on asunut täällä 5 vuotta, niin on tajunnut, että tää on mulle koti ja semmonen paikka, missä on helppo olla.